YouTubella melkein kuoli. Kuori maailmaa, mikä teillä on meininki täällä, ha? Moro, se on Aara täällä. Meillä oli pari viikkoa sitten Porissa Maikkala Splash-niminen uimahyppyshow ja tapahtuma. Siellä oli ihan sairaalainen meininki, eli jos et ollut paikalla, niin olisi kannattanut olla, mutta ei mitään hätää, koska nyt mä tuun näyttämään teille kaikille videolta vähän, että minkälainen meininki siellä Porissa oikein oli. Me ollaan kerran aiemmin pidetty tämmönen uimahyppyshow Forssassa, ja sitä kautta Pori kanssa halusi, että me tullaan Poriin vetämään tällainen setti, ja mehän totta kai tultiin. Tää on vähän erilainen video kuin yleensä, tässä ei ole kauheasti editoitu tai leikattu, koska mä haluan, että kaikki pääsee vähän niinku kokeen sen tapahtuman videon kautta, jos ei ollut paikalla. Päältä, niin kuin mahdollisimman aidosti. Jos olit paikan päällä tuolla Porissa, niin kommentoi, että olit siellä ja kerro kommenteissa, mitä tykkäsit, oliko kivaa vai ei. Toivottavasti oli kivaa. Ja kannattaa ottaa muuten meikäläisen Instagram Arttu Laitinen seurantaa, koska siellä mä aina kerron kaikista tämmöistä tapahtumista ja meiningeistä, että mitä tapahtuu milloin missäkin, niin pysyt sitten perillä ja pääset paikalle, jos haluat tulla katsoa jotain. Juttui. Ja kiitos muuten super paljon sulle, joka annoit mulle tän lahjan. Tää on ihan sairaan leija. Tää on yksi hienompi fanilahja, mitä mä oon ikinä saanut. Ja tää on täällä mun toimiston pöydällä aina. Eiköhän lähetä sinne Poriin kattoo, mikä meininki. Mut sitä ennen tilaa vielä tää kanava ja paina tykkäystä, koska kesä ei todellakaan vielä ohi. Game of Splash 3 ja kaikkea muuta on vielä tulossa. Joten tilaa kanava. Lähetään kattoo, mikä meininki Porissa. Let's go! Just näin vähän kattoo yhteen saadaan meininkiin tänne. Porin maailmalla, mikä teillä on meininki täällä, ha? Hyvältä kuulostaa. Hieno nähdä, täällä on tosi paljon jengiä tullut paikalle. Kiitos kaikille. Haluaisitte nähdä jotain pikku hyppyjä tänään? Me esitellään vähän, ketä meillä on täällä. Mä oon Ara. Hauska tavata, hauska tutustuu. Täältä löytyy Porin oma vahvistus. Kuka meillä on täällä? Eero. Hauska nähdä teitä kaikkiin. Ääntä Eerolle. Siis täältä löytyy totta kai nuori räppäri Joe Sakettis. Saako Taivolle Porista kotoisin nykyään tamperelainen? Hauska nähdä kaikki. Ja eiköhän tota, aloita sendoa siitä. Lasketaan yhtä ääne. 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Oi. Seuraavana meillä on vuorossa Nino. Missä Nino on? Sinä näin Nino. Mä oon kyllä nähnyt Nino täällä jo tänään. Lähetään settiin vähän Nino. Onks se jossain täällä ylempänä? Ei kai. Etkönen! Nino! Mitä sä siellä teet? Erätyt! Meillä sun valkoja, sun vuoro hypätä! Ai mitä? Nino on tuo kympissä, mikä homma tää nyt on? No, sieltä tota! Oi! Ei oikein meillä on tänä vuoro. Katsotaan mitä lähtee. Etkönen! Mitä se liittää? 3, 2, 1, come on! Lukuitsä huomasta viime vuonna? Joo, mä en oikein muista, että meillä on jotain hommaa, mutta kyllä mä vähän herätti, mutta en mä tiedä herätikö tarpeeksi. Ai Nino ei vielä herätty tarpeeksi! Haluatko nähdä teitä Nino täällä käsit ja aloit? Okay. Nyt kun tässä on jo vähän hyppinyt, niin pakko levätä hetki, kun alkaa tunto loppuu. Lepotauko. Ara, me ollaan tullut hyppimään tänne. Ei lepäämään. Ei käy. Sä lähti veteen. Moro! Sinne meni. Kuinka te näette Porista? On täällä jotain muualta lähellä porukkaa. Mistä olette? Urmila, mitä muuta jengi haluaisi nähdä tänään? Otetaan trampoliini tuohon, katsotaan te keksitä. Tää trampolta ollaan kyllä nyt Eera Sakuheiniä. Ei kai. Käykää muuten tän ton jälkeen, kun tää Sakenin uusi biisi. Mitäs mun paikka on riplaa tässä? Mitä teidän nimi kävi? Mitä lähti? Ai kun itse vaan 20 kertaa pyydätte ilmaa? Niino! Meillä on täällä vähän muutakin vielä. Tänne ollaan tullut jumppaamaan. Mä en tiedä yhtään mitä tästä tulee. Tietäkö pojat itekään? Oi. Saku heitti hienon pätkäni, niin jos
eteen! Mitä varmaan pystyt sinä tiedä? Älkää koittako peräs näitä tempuja, mitä me tehdään täällä. Oli ihan suunniteltu homma. Seuraavaksi hei! Yksi vapaaehtoinen, joka tuli peikaan hyppää. Tänne vaan rohkeasti! Mikä sä äijän nimi on? Akseli. Akseli, ootko sä ihan Porista? Eikö Ulvilasta. Ulvilasta, no niin sekin on hyvä kaupunki. Mitä sä haluisit tänään tehdä? Tää on nyt vapaaehtoinen näistä kaikista. Arvokaa baby catchi. Arvokaa baby catchi. Millainen seppu teo? Se on vissiin semmonen, että äijä syli ja yhdessä vedetään bäkkäri tästä näin. Ei oo kyllä ennen tehnyt, mutta uskoanko silti koittaa? Kyllä, kyllä. No. Kyllä. No niin, kai siitä. Ok, sitten vaan Akseli ara syliin ja voi alkaa taputtamaan jo. Kolme, kaksi, yksi, let's go! Seuraavaksi, niin kuin mä sanoin äsken, niin tämän Porin maailmalla on aika tällainen, sä voit ottaa niin kovat pauhit kuin haluut. Mieti, että mitä jos otettais pituuskisa vapaa-valintaisella tyylillä kympistä? Ja kuka hyppää pisimmälle? Mitenkä ääntä jos haluutte? Seuraavana meillä on Tampereen oma poika Arttu Laitinen. No niin, Pari! Sitten mennään! Meneekö pitemmälle vielä? Katsotaan. Se on Ara on kova. Ara on kyllä kova tossa. Seuraavana Saku. No niin. Saku. Ara johtaa vai? Okei. Okay. No niin! Okei. Okay. Tuotakaa Eerolle, jos te hyppäät pisimmälle. Nyt! Sitten seuraavaksi Ara. Nyt! Aika hyvä, aika hyvä. Sitten meidän oma saketti, räppäri. Lähtekää. Kyllä, oli enemmän ääntä kaada. Sitten ihan oma Nino vielä. Hei, oli tasapeli Ninkelin kanssa. Mut hei, nyt alkaa tää soosu sulle pikkuhiljaa lopullaan. Niin, kilskot on mestissä, vielä tulee loppuhuipennus, hypätään kaikki yhtä aikaa. Ja sen jälkeen alkaa hyppykoulu. Mut tässä kohtaa haluan kiittää yleisöä, olette olleet erittäin hyvin mestissä. Kiitos, että pystytte Porin, oli tosi kivaa. Ja kohti pidetään yhdessä hauskaa, mut vielä viimeinen hyppy. Let's go! Joo, siinä oli meidän show-osuus. Vielä on tulossa hyppykouluja, meet-and-greetia ja kaikkea muuta. Mutta tähän väliin mä haluan sanoa, että jos sä oot itse töissä jossain maailmalla tai uimahallissa, tai jos sä tunnet jonkun, jos sun äiti, iskä, sisko, setä, täti, kuka ikinä on töissä jossain uimahallissa tai maailmalla, ja te haluatte tällaista meininkiä sinne, niin me tullaan mielellämme paikalle. Laita sähköpostia vaikka arttuillerlaitinen@gmail.com, niin sovitaan siellä lisää. Eikä siinä, mennään takas Poriin kattoo hyppykouluun. Let's go! No niin ihmiset, nyt alkaa olla hyppykoulu aika, niin kaikki menee just tälleen niinku oottekin, niin jonoa siihen ponnulle nätisti. Koitetaan, että kaikki pääs hyppää. Seuraavana, ykkösen ponnu. Oi, oi! Vitonen. Täysvitonen, saksalainen. Kolmonen. Ja kolmosen ponnu jotakin saksalainen. Jengi tuli sen tien tänne tänään. Hieno nähdä, Pori, hieno nähdä. Oi, Valtti Karstaa. Vamonos. Stämme YouTube. Ai
Faija tulee vetää! Ja sitä ennen pitu muistus, vaikka ollaan Porista enää, niin te tiedätte miten tää homma menee. Tuli Tampereelta. Still trash. Ei ole kohdan miks vee, laita mulle koodi sitten kun sä jäpät liikkeen, miks ei? Tässä lännet viedet pari bitchee, still trash. Isälle ja pojalle vähän aplodeja! Aika hyvä! Meillä on täällä komian näköinen VIP-rata, jossa me kilpaillaan. Vedetään neljästä läpi toi VIP-rata. Järjestys Nino, Eero, Saku ja Ara. Siitä kaksi parhainta valikoituu finaaliin. Upea pokaali voittajalle. Oikein paljon tervetuloa VIPit Openin pariin. Ensimmäisenä kilpailijana Ningeli. Ensimmäinen hyppy menee ihan hyvin, meinaa päästä suoraan päälle, mutta sieltä noustaan nopeasti. Toinen ylitys tulee omalaatuisella tyylillä. Onko se nopea? Sitä en tiedä. Sitten tiputaankin suoraan keskellä alasta, mutta pakko arvostaa, että sieltä noustaan nopeasti ihan kuin nuorena poikana. Seuraava ylitys menee todella näppäristä. Sitten vielä viimeinen tullaan tyylikkäästi kuperkeikalla alas. Seuraavana vuorossa Porin oma poika Ermeli, hyvänäköinen lähtö, eipä ollutkaan, poika tippuu altaaseen heti kättelyssä. Sieltä noustaan kyllä ylös hitaasti, mutta varmasti ja vähän kompuroidaan senkin jälkeen. Seuraava ylitys tullaankin sitten aika varmoin otteen, pakko myöntää. Sitten hyppy ja päästään suoraan päälle, taas vähän haparoidaan, mutta kyllä Eero kiri aikaa ja lopussa saksalainen. Seuraavana vuorossa vanha freerunner Saketti, odotukset on korkealla, mutta aika uuden näköinen hyppy alkuun ja suoraan altaaseen. Sieltä noustaan kuitenkin vai noustaanko? Joo, pikkuhiljaa, ei mitään kiirettä Saketilla. Mitä sitten tapahtuu? Okei, nyt tultiin aika liukkaalla tyylillä. Tosta mä kyllä annan pisteitä. Sitten seuraava hyppy ja sekin päästään suoraan päälle. Sakukin kirii sieltä pikkuhiljaa, mutta mitä sitten tapahtuu? No niin, ja poika on altaassa. Taitaa Saku tehdä ennätyksen, mutta ei nopeusennätyksen, vaan niinku, että kellä on pisin aika tai kaikista niinku hitain aika. Mutta sieltä noustaan kuitenkin. Pääsekö Saku maaliin asti? Pikkuhiljaa. Lopetus oli kuitenkin tyylikäs. Ja viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä meikäläinen. Ja niin kuin näette, mä en tullut tänne pelleille. Ja heti eka ylitys tullaan suoraan päälle. Sen jälkeen tullaan varmoin otteen. Ei kato hätiköidä tai mitään, niin pysytään ainakin varmasti päällä. Seuraava hyppykin päästään melkeinpä päälle. Ja sitten tullaan varvalla suorittamisella. Taitaakin tulla paras aika sieltä. Sitten ei muuta kuin tulosten pariin. Ensimmäisenä meikäläinen, tokana Nino, kolmantena Eero ja viimeisenä yllättäen Saketti. Sitten ei muuta kuin finaalin pariin. Meikäläinen ja Nino finaalissa mennään yhtä aikaa. Sitten vaan finaali käyntiin. Meikäläinen pääsi tosi vahvasti suoraan päälle. Nino jäi vähän vajaa. Sitten tullaan taas tää kohta varmoin ottein. Nino vähän levisi ja takaa. Sitten seuraava hyppy ja meikäläinen pääsi senkin suoraan päälle. Kaikki on mennyt aika nappiin tähän mennessä ja ei ole kahta sanaa tässä hommassa. Katsotaan pääsikö Nino sieltä vielä maaliin asti. Vielä tullaan loppuun asti taistellaan. Niin kuin näkyy. Sitten ei muuta kuin palkintojen jakoon. Muista painaa tykkäystä tässä kohtaa. Kolmannen sijan bronssi paikan. Eero Helppolainen Porin oma. Hopea ja häpeä. AKA Nino Ali. Pohja-ajan tai lanseerannut ihminen Arttu Laitinen. Ykkösijan. No niin, Ara, mitkä fiilikset tää jätti voita? No kyllä mä kaikkeni annoin, pakko myöntää, että kyllä tänään osumalla tulleet jälkeen on vähän niinku joka puolella kroppaa, mutta kuuluu asiaa ja tuntuu hyvältä. Oot kaikkensa antanut tänään? No ehdottomasti, kyllä tää Pori otti musta kaiken mitä irti saa. Teillä on näitä maailman tapahtumia, niin mitä teille myös kuuluu nyt tähän showhun? Meet and greet, tietenkin, eli kaikki pääsee ottaan kuvan ja toivotaan, että menee hyvin, koska jengi on täällä Poris aika silleen, tiedätkö, hyvissä meiningeissä, mikä on vaan hyvä. Voi olla aika hullu meininki. Monesko meet and greet taas Akulle? Niitä on useampi ollut. Meidän puolesta aika kiittää. Kiitos Porin maauimala. Kiitos yleisö. Te olitte kaikkein paras yleisö, mitä me oltais voitu toivoa. Kiitos. Mulla on vielä yksi kysymys tähän loppuun. Jos te haluatte, että me tullaan ensi vuonna uudestaan, niin pitäkää ääntää nyt! Ehkä pakko tulla ensi vuonna. Hienoa, kiitos kaikille. Ensi vuonna uudestaan. No niin ihmiset, tää video oli tässä. Tykkää jos haluat, että tullaan tekemään lisää tällaisia uimahyppisettejä eri kaupunkeihin. Ja kommentoi alas, että mihin maailmalla tai uimahalliin meidän pitäisi olla vetään tämmönen meininki. Ja ei kai siinä muuta. Tilaa kanavaa ja nähdään ensi videon parissa. Ehkä ensi video voisi olla paljon pyydetty Game of Splash 3. Eli pysykää kuulolla. Se on moro.